Eli mitä nää kysyy? Yes. Sinne silmät. Minä olen Niko Rahkola ja huoltoteknikkona täällä Oulujoen vesivoimalaitoksilla. Työt on käyttö- ja kunnossapitotehtäviä. Välillä ollaan laitoksilla tehdään esimerkiksi ennakkohuoltotöitä ja vikakorjauksia tai suunnitellaan ennakkohuoltotöitä tai suunnitellaan esimerkiksi koneistokeskeytyksiä. Teknologia niin kuin oikeastaan on kiinnostanut nuoresta asti, että varmaan se alun perin lähti siitä, että kaikki mopot ja autot ja tämmöiset tuli silloin lapsena ja nuorena tutuksi ja peruskoulun jälkeen ajattelin, että no mikä ala olisi hyvä ja sitten ajattelin, että no tuo sähköala olisi teknisesti aika semmoinen mielenkiintoinen ja sille tielle ollaan sitten jääty. Mikko Korhonen, työskentelen Kaverion Industria Oy:llä käynnissäpitomestarina Oulujoen ja Emäjoen vesivoimalaitoksella. Kokemusta löytyy teollisuuden kunnossapidosta nyt yhteensä noin 20 vuotta. Eli ollaan täällä Muhoksella Leppiniemessä, missä on Pyhäkosken voimalaitos tässä tehtävässä vastaan Fortumin 11 vesivoimalaitoksen käyttö- ja kunnossapitotehtävistä. Näiden vesivoimalaitosten yhteisteho on noin 550 megawattia, joten puhutaan varsin merkittävästä osasta Suomen sähkön tuotantoa. Suurimmaksi osaksi vapaa-aika menee perheen kanssa, että ulkoilua ja luonnossa liikkumista, että se on aina mukava käydä vaikka jonkunnäköinen makkaranpaistolenkki, että käydään nuotiolla vähän istuskelemassa. Yleensä nämä teollisuusala on monesti reissupainotteisia ja tämä ala niin mahdollistaa sen, että pääsee joka päivä kotiin sitten hyvissä ajoin perheen tykö. Joo, eli harrastuksiin kuuluu kesällä nyt tätä maastopyöräilyä ja sitten jonkun verran tulee harrastettua maantiepyöräilyä. No jos kesällä ajatellaan, niin kalastusta, jotain metsätöitä. Moottoriajoneuvoja ensisijaisesti, niin kuin vanhoja mopoja on tullut entisöityä. Taitaa löytyä 5-6 kappaletta kuitenkin tälläkin hetkellä, että muutamasta on raskinut luopua. Kyllähän vesivoima-ala on semmoinen, niin kuin, että se varmasti pysyy niin kuin tulevaisuudessakin, että on semmoinen varma ala ja sitten toisaalta täällä pääsee niin kuin tosi hyvin itseä kehittää niin kuin teknillisesti, että täällä on vanhaa tekniikkaa, mutta sitten koko ajan tehdään näitä peruskunnostuksia ja modernisaatioita, missä tulee sitten uutta tekniikkaakin ja pääsee sitä kautta myös niihin käsiksi, että täällä kyllä oppii myös. Vesivoimalaitokset kykenee nopeisiin muutoksiin, jos tulee kulutustarpeita tai verkossa muutoksia tai tarpeita energialle, niin nämä koneistot taipuu sitten hyvin nopeasti semmoiseen. En mä tiedä, se on kyllä jotenkin mahtipontista katsoa, kun tuo vesi virtaa tuolla. Ja vähän niin kuin ensimmäistä kertaa olisi saanut pikkupoika uuden mopon, niin mukava aina tulla töihin ja nähdäkö tuossa tehdään energiaa. Kato mikä mulla on. Kankia. Eli mä oon Petra Väisänen ja mä toimin projektipäällikkönä Fortumin vesivoimalaitoksilla. Projektipäällikkönä mä oon mukana projektin alusta loppuun asti, projektin määrittämisestä ja hankinnoista lähtien siihen, että se toteutetaan työmaalla ja lopussa sitten vielä käyttöönotossa olen mukana. Tällaisen ison projektin hankinnat ja suunnittelu kestää ensin sen pari vuotta, jonka jälkeen työmaavaihe on ehkä sellaisen puoli vuotta, riippuen siitä kunnostuksen laajuudesta.
Mä oon ihan lapsesta asti suosinut matikkaa ja tein mielelläni ylimääräisiäkin tehtäviä sen takia, että se oli mulle niin kuin antoisa saada ratkoa tehtäviä. Ja sen jälkeen siihen on ollut niin kuin helppo syventyäkin, koska se on kokenut omakseen. Sehän on aina taustalla kyllä insinöörityössä, vaikkei välillä tunnu siltä, niin kyllä siellä pitää olla se niin kuin vahva laskenta ja ymmärtäminen taustalla siinä työssä. Mä oon Keltämään Aleksi, käynnissä teinä IJOen vesivoimalaitoksella. Me ollaan nyt Maalismaan voimalaitoksella, tämä on toinen voimalaitos IJOella. Mehän työskennellään IJOen vesivoimalaitoksella, jota on yhteensä 5 kappaletta. Meidän duunihan on, että meidän pitäisi pitää nuo laitokset koko ajan käynnissä ja toimintavarmoina. Että siinähän kuuluu kunnonvalvontaa, ennakkohuoltoja, häiriökorjauksia, ympäristötarkkailutöitä. Paljon muitakin tarkkailutöitä, että käynnissä tuossa on tosi laajasti työtehtävä. Se sähköpuoli alkoi tulla siinä, kun alettiin sitä uravalintaa miettimään, niin se oli niin kuin kaikista semmoinen kiinnostavia ja mielenkiintoisia. Sitten kun siinä sai aina käsillä kuitenkin touhuta ja tehdä, niin tuntui siltä oikealta alalta. Tällä hetkellä mä tein töitä suurin piirtein puolet kotoa ja puolet on sitten toimistolla tai tuolla meidän voimalaitoksilla. Mä oon kokenut, että tämä tämänhetkinen etätyömahdollisuus mahdollistaa erittäin hyvin perheen ja työn yhdistämisen ja myös niin kuin arjen järjestelyt. Eli on erittäin tyytyväinen tähän tämänhetkiseen tapaan tehdä töitä. Mä nautin paljon ulkoilusta. Juoksulenkillä käynti ja koiran kanssa ulkoilu on mulle tosi tärkeä vastapaino työnteolle ja arjen kaikille ruuduille ja muutenkin asettamalle rasitukselle. Se varmaan motivaattorina on se, että omassa työssä niin kuin onnistuminen ja sit se, että saa hyvin hommat hoidettua, niin se kyllä niin kuin sit motivoi aina jatkaankin sitten uusia hommia. Kyllähän se luonto on tärkeä asia tietenkin, että varsinkin sitten vapaa-ajalla, kun tulee siellä pyörittyä, käytyä vaeltamassa ja pyöräilyä. Vähän milloin mitäkin, että luonnossa pyörittyä ja siinä sitten pääsee vähän tuulettua ja irtautuu vähän kaikesta muusta. Vesivoimalla on hyvin, hyvin tärkeä tukeva rooli meidän sähkön tuotannossa Suomessa. Tämä rooli ei ole minnekään häviämässä, vaikka meillä tulee hyvää uutta tuotantoa tuulivoiman ja aurinkovoiman myötä, niin vesivoima on ainut näistä, joka pystyy niin kuin toimimaan akkuna ja toimimaan silloin säätelyvoimana silloin, kun ei aurinko paista tai tuule. No, vesivoima-alahan on mielenkiintoinen ala ja se kokonaisuus, se koko prosessi, mitä se pitää sisällään ja mitä eri työtehtäviä siinä on, että se ei ole sitä yhtä saman alan työtehtävää, että siinä on paljon muuta, hydrauliikkaa, paineilmaa ynnä muuta tällaista. Ja sitten sitä vähän niin kuin tätä prosessia oppii koko ajan enemmän ja enemmän sitten tuossa työohella. Tekniikalta vesivoima on hyvin, hyvin konkreettista ja kokonaisuudeltaan helposti niin kuin käsitettävää. Samalla siinä on hyvin kiehtova, kun puhutaan isoista voimista ja isoista laitoksista, niin sä melkein niin kuin tunnet, miten se veden voima siellä koneessa ja sen pyörivän akselin kautta niin kuin muuttuu energiaksi, että sä niin kuin sen näkee paikan päällä. No niin. Oota, minä mietin vähän. Mikä tässä nyt meikö? Olen Ville Karjalainen, työnjohtaja. Työskentelen Kemijoen vesivoimalaitoksessa. Me olemme tällä hetkellä Vantaskosken vesivoimalaitoksella ja meidän työskentely tapahtuu täällä Lapinläänissä Kemijoen vesivoimalaitoksella. Tällä hetkellä suoritetaan koneteknikon koulua ja oppisopimuksella työjohtajan erikoisammattitutkinto. Hakeudun tähän koulutukseen, koska minua kiinnosti uralla eteneminen, lisävastuun ottaminen ja itseni haastaminen. Aikaisemmin työskentelin koneasentajan tehtävissä tässä kunnossapitoryhmässä ja sen jälkeen oman kiinnostuksen myötä ja työnantajan tarpeen kautta niin lähdettiin tätä koulutusta sitten suunnittelemaan. Hei, minä olen Jenni Putaansuu, Kemijoki Oy:n aluepäällikkö alue- ja yritysvastuuyksiköstä.
Nyt me ollaan tässä Rovaniemellä ja itse työskentelen tässä Rovaniemen toimipisteellä. Minun vastuualueena on sitten Kitinen ja Tekojärvet ja Luirojoki, jotka on sitten niin tuota pohjoista varuma-aluetta. Siinä on 7 voimalaitosta siinä minun alueella. Eli minun tehtävään kuvaan kuuluu aika keskeisesti ympäristöasiat. Me tehdään sekä velvoitetöitä että vapaaehtoisia ympäristöhoitotöitä. Ja sitten luonnon monimuotoisuuden eteen töitä ja perustetaan esimerkiksi luonnonsuojelualueita ja tehdään niihin semmoisia esikartoitusselvityksiä. Ne on aika keskeisessä roolissa. Mä olen suorittanut kone- ja metallialan perustutkinnon, jonka jälkeen työskentelin konepajalla muutaman vuoden ja sen jälkeen sitten lähdin tuonne komennustöihin, erilaisiin asennus- ja hitsaustöihin. Aikaisempaan työhön verrattuna tässäkin on reissaamista, mutta suurimmassa osaksi saa lähteä aamulla aina kotoa töihin ja tulla illalla kotiin. Onhan tämä vesivoima-ala sellainen erikoisala, että täällä työskennellään vesivoimalaitoksen isojen teknillisten tuotantolaitteiden parissa. Tämä tehtäväkuva on ollut siitä tosi mukava, että tässä pääsee laaja-alaisesti tekemään kaikkea uutta ja uuden äärelle. Esimerkiksi silloin, kun tulin pari vuotta sitten tähän tehtävään, niin sitten tuli ajankohtaiseksi luoda yritykselle luonnon monimuotoisuusohjelma. Se on iso kokonaisuus ja se työ kesti vuoden. Ja nyt kun me ollaan saatu se luonnon monimuotoisuusohjelma, niin nyt me sitten täytäntöön pannaan niitä tärkeimpiä kohteita. Kyllä täällä tunnetaan semmoista ammattiylpeyttä, että työskennellään tässä pohjoisessa vesivoimassa ja ollaan omalta osaltamme tukemassa tätä Suomen energiantuotantoa. Mä tykkään hyvin paljon liikkua luonnossa, kalastaa, metsästää. Tässä voimalaitosympäristössä luonto on hyvin lähellä, mikä tukee todella hyvin näitä minun harrastuksia. Mie vietän vapaa-aikaa sillä, että mie pääsen kotiin, niin mulla on Ounasvaara ihan kävelymatkan päässä tien toisella puolella. Aika paljon tulee sitten liikuttua vapaa-ajalla metsässä. Harrastan polkujuoksua ja sitten talvella hiihtelen. Kyllä minä myös keski-ikä lähestyy, niin harrastan sauvakävelyä. Minusta on tosi tärkeää, että se työ, mitä tekee, on merkityksellistä. Että sitä työtä ei tehdä vaan ihan vaan työn vuoksi, että tekee jotakin, vaan että sillä luodaan jotakin palvelua tai hyvinvointia tai ympäristöarvoja. Ja että tekee semmoista työtä, mistä jää joku jälki. Tämä onhan meillä täällä semmoinen niin kuin aivan mahtava työyhteisö, mitä en ole tavannut missään muualla. Että ollaan semmoinen niin kuin tosi tiivis yhteisö ja todella hyvä yhteishenki on täällä semmoinen, että en ole missään toisessa työssä semmoista tavannut. Minun omassa tehtävän kuvassa niin työ ja vapaa-aika on tosi hyvin tasapainossa. Sitten jos on niitä tilanteita, että on iltatöitä paljon, niin sitten voi toisaalta sitten viettää vähän enemmän joidenkin päivinä vapaa-aikaa. Että minun mielestä työ ja vapaa-aika on ollut tosi helppoa järjestää. Vesivoiman parissa työskentelyssä parasta on se, että pääsee haastamaan itseään jokapäiväisessä työskentelyssä, samalla kehittämään itseään ammattilaisena täällä Lapin luonnon keskellä mahtavissa maisemissa.